Reissaaminen on aina ollut tosi iso osa mua, mutta vasta viime vuosina mä olen löytänyt itselleni täysin uuden tavan toteuttaa sitä. Mulla on arki aika hektistä, joten musta on tosi ihana päästä rauhoittumaan just sinne, minne mä haluan, murehtimatta liikaa yöpaikoista. Ihmiset toimii mulle kuin laturi. Mun kaveriporukka on hajonnut ympäri Suomea ja monesti mä suunnittelen nämä reissut nähdäkseni myös heitä. Luonto on ollut aina tärkeä osa mua. Mä oon harrastanut frisbeegolfia 10 vuotta ja päässyt kokemaan upeita ratoja ympäri Suomea. Viime vuosina on tullut nähtyä rannikon maisemareitit, ruska-aikaan kaikki Suomen syksyn upeat värit sekä koettua talvella paukkupakkaset tuntureilla. Mäkin oon nähnyt paljon maailmaa. Mä oon käynyt 10 maissa, mutta mä en silti tiedä, voittaako mikään tätä Suomen kesän yötöntä yötä, tätä tyyntä järvimaisemaa. Kesän parhaita juttuja ehdottomasti ovat rillaus, saunominen ja hyvä seura. Eikä näitä reissuja ole tarvinnut tehdä yksin, vaan mulla on ollut aina mukana hyviä ystäviä. Nämä on niitä hetkiä mun elämässä, joita mä mielellään muistelen vanhempana kiikkustuolissa. Mun mielestä on tärkeää elää elämää täysillä. Alamäkin pyöräillessä sä et voi keskittyä mihinkään muuhun kuin siitä sun käsillä olevaan tilanteeseen tai sä löydät itses kyleltäs maassa. Tää on mulla niitä harvoja paikkoja, missä mä voin olla aidosti ajattelematta mitään. Nämä reissut karavanielämän parissa ovat tuoneet meille aivan uuden vapauden tunteen ja kaikista parasta tässä on se, että nämä seikkailut ja tarinat eivät tule kuolleet koskaan.